Matti ja Tepon kanava. Tää on salivideo. Salivideo. Nostetaan 1500 kiloa yhdellä kädellä. Miten se on helppo? 1500 kiloa. 1500. Tässä on miljoona. Miljoona. Tässä on 100. 100 kiloa. 100 kiloa, missä se? Hei, älä! Minä vielä koitan 40, kun äsken meni paskaksi. Nyt Hans! Ai. Laitoinko se sun mutsilla sun video? Laitoin. Vastasko se? Ei. Hei! Nyt rauhoitu, poika. Nyt mie kokkulaan. 40 000. Melkeet! Perkele! Apua! Perkele! Nos! Emeli! Olen Emeli. Niin tässä on nää painot. Mitäs tää? Siinä on Emeli. Kattokas, kuin aamu nyt on. Kello näyttää noin. Emeli, nosta se 100. Kokeile sekin, tää on ihan miten hauskaa. Joo, me vähän kuvaan tästä. Sikari! Emeli. No, olen Emeli. Kato Emeli. Vitus muuten. Kato tää. Saanko mä koittaa tehdä viulla? Mä en oo ikinä tehnyt. Miten se niinku tehdään? Miten? Ai tälle. Joo. Nyt nostetaan tää 100. Kuvaako? No niin, tää video oli tässä. Nyt minä vilkutan niille.